No joo, katsotaan, mä kuuluuko se tuo ääni. No joo. Pikku lauantain aamu. Tai aamupäivä. Siinä on tuota... aamun taas touhun. Kaiken näköistä. Eilisen kuormantoa, mikä jäi päälle, niinkin puri aamulle. Ja sitten tuota... tuota. Tästä yhden tuki on jo vieni. Nyt otan toisen tukkikuorman. Ilma on kyllä mitään melekosi. Eikä nämä edes mene kuormaa, ei liki mainkaan. Kylmä on tuuli, joo. No, nollappa nyt. Katsotaan, kuuluuko tämä ääni, se on sen verran kaukana tuossa. Kamerat. Kuinka ritisee ja rutisee ja ratisee. Osa on melko painavia näistä. Osa on sitten täyden kohdatat, niin tonniapa. Nämä ei paini jo 1200 kiloa. Ei kummosia pätkiä on. Joo. Pikkusen vielä somepäivityksiä. Elikkä minä olen nyt, sain nyt oman Instagram-tilin henkilökohtaisen sain takaisin. Vaan se Honttastrukingin sivu siihen. Minä en päässyt sisälle, ne oli sen ottaneet erilleen siltä. Minä en sinne päässyt. Minä sen... en tiedä, pitää joutuuko se hylykäämään vaan. Tää kahto, että enkä minä mitään sometiliä sitten tuota... tälle YouTube-kanavalle. Saappaat nähdä. Tekeekö Facebookiin sitten, joo. Oho, kato, otta. Joo, ne oli tota... minun tietenkin, no minun nimellään ne tietenkin kirjoitteli sille, kun minun profiilihan ne murtautui. Tämä oli minun serkkupojan kanssa kirjoitellut, oliko se lauantai, kun sunnuntai, kun se oli. Pitkän tovi, se oli isosta Britanniasta ollut joku, mikä oli hakkeri ollut. 300 se euroa se oli ollut vailla. Että saapi tilin takaisin, millä se sitten oli luovuttanut. Ihan siis asia oli sitten, se oli kirjoitellut siellä, ei se ollut mitään niin sen kummempaa. Sillä oli vain jotta haaveita ollut, tai jos on pikkusumma rahaa, että pystyisi toteuttamaan niitä. Oli kirjoittanut, että ei niin henkilökohtaisesti ei mitään pahaa halua. Että minun, jos se noin kerran on, että ei enää mitään kuulu, niin olo minun puolesta olokko. Eipä noita, mitäpä noita hyvää niitä on. Montako niitä? Minä googlettelin noista hakkeroidusta tileistä, niin niitähän oli tyyli miljardi, kun niitä oli vuodessa. Hakkeroituja tilejä, niin sen en tietää, että tuskin yli övertorniolainen puuautokuski on piikkipaikalla siinä tutkimuslistassa. Semmosta. Menee raittiksi tuo ilin.
No se varmaan huomenna saattaa. Se vielä näytti 3 milliä lumiin saattaa huomiselle. Vielä on silloin aikaa vähän muuttaa sitä ennustetta. Vielä mä en ole vähän äänipainoksissa ja yskä, mutta ei niinkö mitään isompia tuossa. Kyllä tässä alkaa olla jo niinkö pikkuhiljaa elävien kirjossa. No. Miten ne tulee nyt rököttämään tuo puu? Missä mun on tietenkin tuo? Kyllähän ne on. Illalla eritin Euroviisuja, että minä katon kuitenkin sen Suomen esityksen, että minkälainen se on, kun minä en muistaakseni edes kahtonut sitä UMK-esitystä silloin. Niin. Eihän minä 2 laulua, kun minä kuulin sohvalle nukahin ja sitten herätyksiä ei ollut laittanut päälle. 25 pomppa sitten pystyy. Minä, että mitä se mahtaa kello olla. Tipuppa sinä iso jytikkä siitä pois. Oho! Ottiko se toisen kerran? Ei se vissiin kerran piipata toistakin. Tuossa oltiin 1,5 tuntia. Mitä sitä aikaa, kun minä tässä viimeksi kävin? Vähän 1,5 tuntia. Sen toisen meidän auton kanssa tässä se otti noita 3-metrisiä pikkutukkia tuosta. Pitää tästä ajella näitä, mitä nyt kerkiä ajia. Mitä kerkiä ajella, joo. km on tästä tuotantolaitokselle matkaa, niin näitä ehkä nostelee kyytiä ja lähtee ajelle. Lähtee vähän niinkö vetää täältä. No, pirukunnan jäässä nuo pohjimmaiset puut on melko lujassa osaa noista tuolla lumeissa. Painavia pätiikkeitä. Ja meni se sillä tavalla, miten minä se oletinkin menemässä. No. Vähän herkällä on. Vaaka jalka, kun on tosi jalkaterä tuossa
napin päällä, niin se vähän heilahtaa, niin tulee ohopainalluksi. Pyssyykö ennen kuin siihen västi nostaa. Totta se pysyy pystyssä se minun kamera siellä, kun terävä kivi oli, niin sen nokkaan laito siihen, niin se jää vähän keikkumaan siihen. Jospa se sen aikaa siinä pysyy. Lähti se irti. Huomenna on se punainen päivä, vaan se kuulosti, että siellä on saha on yksi auki tuolla, pystyy ajamaan sinne, aika perjantain pitää sitten kiinni, niin tulee pitempi pyhäaika työntekijä. Ihan järkevästi tietenkin ajateltu, että ei tarvittu yhtä päivää pitää vappata viikolla ja sitten taas työpäivä. Ja sitten viikonloppu, tai pitemmän viikonloppu vapaa. Ainahan se parempihan se on kuin tuommoinen katkaistu työviikko. Tekisikö itsekin vähän samalla tyylillä, että huomenna ja perjantaina pitää sitten vaikka hallipäivä, ei tässä nyt niin ottut. Hirmu painettu. Annanpa tuo jynkki tuonne keskemmälle. Tuo. Sitten tuo on vielä pari semmoista sopivaa kahtelia, mistä minä otan tuolta. No. Noi. Kätinkiä en muistanut levittää totenkaan. Nämä on tuolta vähän lyhkäsempiä tuonne pohjalle, kun siihen aina jääpi se varttinippu tuu nivun pohjalle, niin ne ei keikka, kun ottaa tuota kurotta ja pannaan vielä tyvet eteenpäin, niin se ei ainakaan taaksepäin keikkaa vahingossakaan. Tämä on jynkki tuohon yksikseen nostettavaksi.
Olisikohan tänään grillipäivä, kävis tuossa Sangiksen grillillä syömässä, kun tässä nurkilla pyörii. Ei ole tästä nämä tukit pois. Ottaa tehaskuorma, niin sä sitten ohi saa liipasta siitä. Tuosta kohtaa kiinni. Onko ne kaikki takatyviisiä? Ei ne ihan kaikki ole. Saanko nämä nää? No. Silviisi. Mehän olis lauantaa, näytä millään tämä on, nyt on torstaa, mulla siinä on muutamia on jonossa on pätkiä. Tämä saattaa olla, että mä lauantaina tulee ulos, niin tämä saattaa olla, että on tänään niin lauantaina 11 päivää, mulla on syntymäpäivätkin. Synttärivideo. Neljäkitä viisi vuotta tulee täältä, eikä mitta saanut aikaiseksi. Tarviiko tätä saahakka? Muuta kuin että jonkun tuota kuorma ajettu, no, saanut äijä puita ja... Sen semmoista. No. Eikö ne tuo pinosta kahta, että ne on kaikki on taaksepäin, ne on tyvet. Sitten kun käännät kouran toisinpäin, niin se on nyt just täyppäin, että ne on. Tää siellä on tonnilosia. Vielä siihen kestää vähän sillä, mitä ton vähän tosta ton. No. Paljonko se mulla on se edellinen? Se on 4,8,3 taisi olla se edellinen. Pannaan saman verran, niin katsotaan heti. Heitteleekö se? Olisiko se siinä? Olisiko se siinä 400? 540. Nyt siinä alkaa olla 200 kiloa enemmän kuin edellisen. Noin.
Tuossahan mulla oli ketti tässä. Tää on edelleenkin, mutta ylivedetty. Ja tuon vähän kaiva vähän jotta vähän kolon tyylistä, niin ei tuota vaan takimaa sieltä loppi. Meitä nyt vielä vähän sisäänpäin, se kuten Johani Sermi, jossa paukasen. Syvän laagi saapi. Jossa hypyssä tuota jysähtää Sermiä vasta. Siinä on ketingit ja kilistä ja tänne jää vielä kiinni. Kilistäjät jäi kiinni. No se tuli taas mulla käärittiä tämä. Vierä asento. Nippu jäi tuohon ja tuolla on vielä tuolla päätien varressa on vähän semmo sinne ei saa. Pitää tuosta beruuttaa tästä. Tästä lanssista ei saanut aija tietämyksiä. Tai siis ei saanut aija tuonne eteemmässä, ei ollut antanut se tie ylläpitäjä. Luppaa muuta kuin tähän aijan näille puille. Se on läpi ajotie, mutta mutta ei saanut aijaa tuolta noin kylien läpi. Minimoidaan tämä että tuota ei voi vahingossa katsoa tuu uriamiin. Ei tule uria mihinkään, joo. Pikkusen asa on semmonen hätäisesti tehty. No. Komia on auringonpaiste, mutta pikkusen on semmonen raikas viima. Raikas viima. No se ei ole se lampu ympärillä tuolla. Oli tuossa, no en tiedä mitkähän liian perustukset purettu tuosta, kun valtavia tuommoisia betonilohkareita tuossa kannettu tänne. On ollut jotta sillan runkoja vai mitä nuo on. Siltatoloppia niin jossa tuossa kylättiin. Tämmösiä ihme möhkyröitä tässä. Ja mulla on tuo zoominkin täysin. Tuossa ja sitten täällä. Jotta niinkäs se siltapilareita.
Tässä on ihan tämmöistä oikea. Joo, varmaan on joku siltapilari. Tässähän on semmonen saravana. Tai se laakeri, mikä siinä on semmonen sillan pää, konnen päässä. On jämäkkää rautta. Joo. Eikö ne oo kaikki nyt niinkö pitää? Kaikki niinkö pitääkin on. Tehdäänpä siitä vielä aviseerinkin. Suoritteen lähetys. No, miksi se jääminen itse sammutti? Seskare tuolla. Mitä siihen jää? Mä nois pitäisi. No! Mennään radion puolelle, niin se ei pitäisi alkaa kummittele. Paljonko tuohon jää? Jääkö tuohon ihan nippu? Mennään joku 17.6. Kootilmin lasta. Aviseeri. Semmonen. Semmonen hommelini, joo. Tullaanko sieltä kettä? Ei näy, eikä näy täältäkin. No vaihan nyt. Ei tämä on tämä tie aivan. No tämä tietenkin aamulla kävi useamman asteen, oli pakkasella, niin nyt oli tietenkin tuohon pintaan tulleen tuo kiiltävä vesi, mutta siis tämä ei kyllä tiedä mitään tämä. Jos ei nyt vaan hirveästi ala tolskaamaan minkään räntäsatteen kanssa. Ja siellä meni justiinsa joku tukkikuorma ohi. Oliko ne havukuorma? Oh, oli mikä on. Mutta meni kuitenkin joku kuorma. Yrittää vältellä vähän noita märimpiä kohtia tuosta, kun nehän jotkut kimpaantuu siitä, jos renkaan kuviosta jääpi se naarmu tuu, että se erottuu juuri. Ei tähän kyllä. Tähän ei kyllä jää, ei mitään jälkiä. Voi sanoa, että A plus. A plus tuo. Kelirikkolanssi. Sieltä on tullut kalusto. Niin siis tämähän on 12 tonni. 12 tonnin tie on tämä. Kova luotto on tienpitäjällä, että puuautokuskeihin luottaa. Se yleensä on, mutta monestihan se on, että kun annetaan sen lupaa, niin ajetaan niin pitkään ja semmoisen kuntoon tie, että auto juuri ja juuri vielä liikkuu. Ja sitten ihmetellä, että miksi ei nyt saa lupia, että saihan tuon viime keväänäkin. Sehän saattaa joku mestari tieten
muistuttaa asiasta, että tuota, miten se kävi sen tien kanssa. Lupaa annettiin, niin akseleita myöten tarvottaisiin. Joku järki kuitenkin pitää. Niin. Siinä, että mitä tekee. Meillä kyllä yleensä tämä porukka niin kyllä pitää sen, että jos annetaan lupaa ajaa, että käykää pakkasilla tai että lumi pitää olla tien päällä. Että se on kyllä pitäen. Just sen takia, että kun yhden kerran kun kämmät sen niin sanotun suullisen sopimuksen, niin seuraavalla kerralla tyhjä kysellekään tien pitää ajata, että saadaanko ajaa. Se on vaan ihan kylmä tosiasia. Mennäänpä kyllä hyssäkästä. Sattuiko se myötätuuli, vai menikö se niin tasapainoon tämä kuorma muuta? Mennään ihan tietämättä. Joo, siinä tosiaan siihen Levin jälkeen siinä tunnelmavideo, niin kommentti tuli, että Leviltä saanut tuota lentsun, niin melko varmasti ihan se on. Se on, no nyt koronan jälkeen mitä on, olikohan tuo nyt neljäs? Oliko tuo neljäs vai viides kerta, kun minä yleensä käyn niin se missä semmoisessa paikassa, että tuota. Missä on enempi kuin 203 ihmistä. Niin. Minä luulen, että siinä kun mitään sitä pari vuotta. 20 tai miten se vuosi sitten, milloin se kevi? Eikö 22, silloin kun se sota alkoi siihen, silloin se loppui koronakin. Niin tuota. Se 2 vuotta kun Pirtissä möyrätit vaan omikseen ja työkavereita välttelit. Viimeiseen asti, ettei varmaan mitään tartuja kaupassahin, niin 10 metrin välillä kävellä. Sen en tiedä, että se parissa vuodessa, kun ei mitään ihmiskontakteja eikä muita bakteereita sillä saan, niin aikaisemmin on saanut päivittää tässä tilanteessa, että vierin vieressä ja kyynärpää taktiikalla kulettu, niin minä luulen, että se immuunijärjestelmä siitä ottaa vähän niin ihteensä. Niin se on jokainen tämmönen, missä on käynyt vähän, niin no sanotaan, että semmonen massatapahtuma, niin se on aina joku helvetin lentsu ja räkätauti ja yskä ja kuumetta ja onko tuo, että se pitäisi enempi ja enempi kulukkia? Onko ei tuota enää oo sitä poltetta tuota lähteä mihinkä baarihommille. Kyllä se korona katkasi sen homman. Ai sitä ennen kyllä tuli käyttö. Aina kun vaan oli vähänkään saumaa päästä, niin varmasti jonnekin tansseihin tuli lähetty. Ui piru, mullahan pitää tuu. Saapuminen te. Mitä nyt on kello? Vartti on vaille 10. Tästähän ei mene paljon mitään. Piruja niillähän on. Niillä on ruokatauko. Pannaan tuohon etelä-helsinkiläisten kanssa samaa kellonlyönti. Sanovat, että kuraati sinäkö kerkesit ennen minua.
näkyy olevan se. No se mikä oli siinä, kun kuusi tukkia urki silloin, niin meni se Coca-Colan värinen kaania ohi, niin se oli justiinsa. Sen rekisterinumero. Kovasti alkaa vettä olla näissä kosteikossa täällä. Ja se on melko lailla noussut. Torniojoessakin noussut melko paljon vesi. Se on viikonlopun jäljiltä, niin siitä kuvasi se Övertornio ajelun, niin se on noussut älyttömästi vesi. Milloin minä sen kuvasin? Oliko se lauantai? Se on kymmeniä senttejä pinta noussut ja se on levinnyt siellä väylässä se vesi, niin se on moni jota metrejä tullut. Tullut niin ulommas se vesi sieltä tai miten se sanoo. Mennyt kauemmas sen verran ja mitä illan laavat. Semmotti. Tähän tulikin joutuminen tämä risteys, kun minä muistelinkö. Kerenin 2 minuuttia alla kameran sammuksen. Totta, niin pysyy pystyssä tuossa tämä varmemmin metelikki tämä tien. Tässä semmonen, mikä se on semmonen tripodi, se missä on niitä pallukoita, semmonen GG-sauvan näköinen teline ostaa, minkä pystyy taivuttelemaan mihin vaan. Arvatkaa, onko miljoona kertaa niitä sellailu, vaan siinä on aina tullut sitten jotta muita mainoksia tullut, niin niitä on alkanut sitten sellaamaan, niin se on unohtunut tilata koko homma. Tuo kauhistus, minkä näköinen tytskä ajeli tuolla. Henkilövaunulatus. Tämä Seeskare on, minä tykkään tästä miljöistä. Mä just tässä semmonen Etelä-Ruotsin tyylistä seuttua. Täällä kyllä olisi mukava asua. Aika kiveen alla on täällä kortteerit. Ne menee kyllä saman tien, mitä tulee myynti. Tämä on sillä sopivalla, että se kuitenkaan on niinkö... No tämä on näin, tästä ohaa parantaa on, mitä sitä tulee tuosta risteyksestä, onko se 11 kilometriä. On mukavan näköistä maisemaa täällä. Muistaa silloin, kun eka kerran 2004, silloin kun ajettiin Rovaniemeltä, ajettiin hallituksen puita tuohon luulleo siihen pakisahalle. Tornion Nesteltä ostettiin Sellin kortilla se tievero, maksettiin sinne ja siitä kun lähti puottamaan tänne päin, niin sitä tuntui niin kuin se olisi maailman loppuun asti ajanut, kun tänne Seeskareen tuli, kun ei ikinä ole ennen. No tietenkin penskana silloin takapenkillä istuessa, niin on tullut Haaparannassa käyttöön, mutta ei sitä älynyt silloin mittavasti. Ensimmäisiä kertoja, kun lähti yksin tuonne luuleon viemään niitä tukkeja. Se oli semmoinen tunne, että minä kuolen tällä reissu, että minä en tule ikinä täältä pallaamaan takaisin. Se oli vähän semmoista niin matkailuavartaa tyylistä hommaa.
Kaikki oli outo. Tieviivat oli erilaisia, tiemerkinnät erilaisia. Nämä liikennemerkkien värit erilaisia. Ja sitten, ootteko koskaan ajatellut sitä, kun Ruotsin puolella ajatte, niin Suomen puolella esimerkiksi jonnekin rampille, kun käännetään jostain isolta tieltä, nämä on sinivalkoisia ne nuoliviivat, niin täällä on aika useasti sinikeltaisia. Ne nuolikyllit. Onko meidän näköinen merimaisen? Joo, ja tosiaan luulen, että silloin, niin näin silloin Taivalkoskella asuin vielä. Ja muistan tuon, joo, minä olen sattunut varmaan selittää sen, kun takaisin tuli tuosta, niin tähän sitten, jos ajettiin tuosta Haaparannan kautta pois, niin se ei sitä muualle osannut ajakaan, tai uskaltanut mennäkään muualle kuin tuohon Haaparannalla sellille vai. Niitähän ostettiin sitten, trokaattiin pojille noita 100-wattisia lisävaloja ja hehkuja, H1 ja H3. Oliko niitä? No, tai olikin niitä vissiin molempia. Joo, se oli aina, mutta silloin tällä, niin. Että joo, että seuraavan kerran kun käyt Haaparannassa, niin kehtaatko tuo mulle tuota 100-wattisia hehkuja? Ukko ja muori on koiran kanssa lähtenyt kahtelemaan jäätilaan. Joo, ja silloin se ei vielä se nuuskahomma ollut niin aktiivista. Eikä niitä siihen aikaan oikeastaan niin hirveästi mahtanut sortimentteja ollakaan. Että siihen aikaan tainnut olla pirukun röytälaaketti ja generaali ja ettania. Niin kuin löysi nuuskaa. Pussinuuskahommahan se on vissiin tullut. No niitä aikojaan varmaan se minä luulen, että on tullut. Kun minä olen päässyt niin 2000 armeijasta, niin sinne kun se pojille sanottiin, ketkä asuu tässä jokivarresta, tuokkaa nuuskaa tullessaan. Jotkut oli ostanut pussinuuskaa, vaan se oli niin saakelin paha, että sitä pystynyt. Ja että meistä kaikilla oli vain ettani irtonuuskaa. Oh. Ne oli äijät tuossa, on ne vielä hittuulla, näkyy tuota verkkoja laskemassa. Ne oli äskettä kun meni, niin tuolla. Tuon, siinä alkaa. Milloin minä kävin täällä viimeksi? Maanantaina minä kävin. Melko lailla on pakenneet tuossa tuon sulan rajaa. Tälle tuhottomasti olisi aate, että se olisi ollut tuossa justi sattua, minkä kanssa samaa ajanvaraa sitten se oli se, joka meni ohi siellä. E4 risteyksessä näki. Ei ne mitään siinä mennä illa, että kun ei taukoa ole, jos sinne useampi auto. Siinä ei mene. Mitä minä sanoin, jos siinä kolme kaksi autoa ei vaikka etupuolella täyttä, niin ei sinne mene vartti. Reilu 10 minuuttia, niin se on purukannut ne molemmat. Jos se ihan viereen purukkaa siihen, niin nyt ei ajo, niin keula ihan pöydän viereen, niin
En kyllä kahtonut kelloa, mutta ei siinä varmaan mennyt. No sen aikaa, että kettingit otin, niin se sitten otti viimeisen kettingin laiton kohtelineeseen, niin se sillä otti viimeiset puut, ei se nyt montaa minuuttia mennyt. Suoraan nosti päivälle siitä. Tarvinnutko rattilinkussa vai olla aina ja koneen mitta siirtää ettei ja taakse äkkiä porukka. Porot ei ole vielä tänne löytänyt, ne on vissiin. Minä tiedän, niitä vissiin täällä tai olla poroisänttiä, mutta melko paljon on joskus näkyy poroja täälläkin. Vähän ennen kuin ne on vasta aitauksesta päästetty, niin nehän on niin sanotusti piipun juuressa pyörii. Ne ei tohi kauemmas lähteä. Joo, täällä on konemies lähtenyt jo syömään sen. Barkkeerannut kamppettu. No joo, näpä lähden ton mittailemaan.
Joo. Tein tämän 41% virtaa, kun me aloin nauhoittamaan nytkin tuloa. Se on ihan ok. Lempata, kun on sopiva apteerattu. Tää käydä hakkee vielä puolikin puolet pohjalle ja täyttää tuolta. Tuolta pinosta. Se kävi sangiksessa syömässä kebab-tallariin. Passaa olla olemassa. Torstai aamua. Hallintalähtö
kahvit on kupissa. Minnähän minä olen menossa. Tervolan näköjään. Ilma on mitä parhain tällä hetkellä. Sä lupasin lumisaa, että oliko se iltapäivästä alkaa. Alkaa Tornionjoki olla jo tästä Matarengin kohdalta niin sulatus. Ei oo tässä, en nyt ole alempana ajanut tuota. Onko sinne jäätä kertynyt, vaan tässä ei ainakaan näe. Tämä on niin levyvää kohta tietenkin, että se ei takernu jää tähän. Vesi on noussut kovasti. Joo. Ja heti kärkeni ilmoitusluontoinen maa- ja mainostusasia, niin minä laitan nyt YouTube-kanavalle niin Facebook-sivun, niin se löytyy Ontta Strukkingin nimellä sieltä. Ja yritetään sitä nyt pitää pystyssä, kun ei se onnistunut se. Tää minä kyllä en nyt yrittänytkään kyllä sitä Instagramia, mutta tuota, pitää yrittää, jos minä saan sen takaisin, niin minä postan sen sieltä Instagramista, se originelli Ontta Strukking ja se alaviiva Ontta Strukking alaviiva, niin sen minä on poistin. Poistin tosiaan pois ja sitten se toisen henkilökohtaisen tilin, minkä minä tein varatiliksi, niin senkin on poistanut. Kun saa sen alkuperäisen takaisin, niin. Joten niin helpompi kun se on tuolla Facebookin puolella on tuo sivu, niin se on nyt pitäisi ainakin turvassa olla. Turvassa olla, joo. Eikäpä sieltä onkohan sillä seuraan nappi vaan mikähän sillä. Se ei ole niinkö kaveri semmonen, että kaveri lisää kaveriksi, kun se on niinkö pystyt seuraamaan. Elikkä pelkän sivuun vain perustin sinne omaan profiilin taakse. Sieltä löytyy. Meneekö rauhallista näin puoli kuue aikaa? Punainen päivä, eli röödätaak, niin kuin aina täällä sanotaan. Kysyt, että meinaatko röödätaakina aijaa. Millähän mallilla se on tämä hotelliremontti tässä meidän kylällä, kyllä kovasti siinä on tavaraa kyllä pihalla. Siitä katso, pitäisi tulla vissiin aikamoinen design-hotelli, jos vanhat merkit paikkansa pitää, kun kahtoo tuota Luppio pärjätissä, mikä se on Luppio Vive Loungehan se on. Varmaan tulee siisti hotelli. Loppuvuodesta se pitäisi aueta. On lähtenyt liikenteeseen. On siltä yksi auto lähtenyt. Jaha, katsotaan miten täällä on. Vateeritilanne. Kovasti siinä virtaa vettä, kun kahtoo tuohon.
rummun päähän, että kyllä siinä alkaa olla. Alkaa olla liikennettä, tuolla on, näkyy jäätä kassaantuneen melko lailla tuonne. Tässä melkein pitäisikö iltapäivällä niin droneilla käydä lentämässä tuolla. Tuolla tuo väylän päällä. Veneihän se on lähtenyt, joko ne on pelastaneet sen venne. Onhan se lähtenyt tuosta. Onkohan ne ottanut pois? Eikä ne, miten eipä niistä tuolta maha saa pois? Olisiko se narulla kiinni tuolla sillä alla jossa? Nyt siinä alkaa olla tuota. Missä en minä usko, että se jaksaa pyssyä vene. Kävisiköhän ne on pelastamassa, jotta toista kautta sen tuu pois. Jos se jollain köyvällä on kiinni, niin sehän kyllä lähtee jäijen matkassa se vene. En ole kyllä koskaan kysynyt, että miten se tapahtuu se veneen pelastaminen. Siitähän se alkaa väylä pikkuhiljaa aukea. On se vaan komian näköinen. Tuli varmaan ensimmäistä kertaa elässä ajettua ihan oikeata nopeutta tuo sillä yli, kun tuli maisemia katseltu. Sinne tuossa, missä ennen puolta väliä, kun se vaihtuu 30 tuo nopeus, niin eipä tuu henkilöautollakaan monestikaan ajettua. Tulee 50 lasetettua tuosta. Nyt se on sen verran pitävä keli, jota tohtii pysähtyä. Tämä on semmoinen kollegoiden tappomäki tässä. Ei mäki vaan risteyskö. Melko raskasti lähtee tuosta liikenteeseen talavella. Ja kesälläkin tietenkin, mutta se pitää kyllä teli olla kiikussa, kun se tulee tuohon risteykseen. Vaikka se stopperisteessä on, niin ei siihen kyllä ole kehtaa. Ihan se kun vaan pysähtyä tuohon. Telit ilman lukot päälle ja hiipimällä hiipimällä mennä tuosta. Että se ei, että liike pysyy eteenpäin. Juu, peveli. Huomenna on perjantai ja kello 15 se alkaa, kello 15 se taisi Suomen aikaa olla se driftingin homma alkaa, lajittelutkohan ne oli, oliko ne harjoitukset, eikö lajittelut ne taisi olla. Lauantaina sitten tuota. Ne oli illalla, muistaakseni kaavia ajot sitten, top 32. Siinä saavi varmaan syntymäpäivää juhlia samalla. Ja jospa se Heinosolate ja sieltä tuovi pojan kotiin. Kova on kyllä kausi tulossa, siitä ei pääse mihinkään. Varmaan kova tasoinen kausi tulee. Niin kuin minä tällä torni, mä tästä mennään ne Aavasaksan vaaran päälle, joka Ei tiedä, kun minä mainostin sitä, että käykäällä Aavasaksan näköalatornilla, niin tuosta risteyksestä pääsee. Eli Aavasaksa se on kuppesta kääntyy tänne, mitä sinne lukkee, Rovaniemi muurolla ja mitä sinne lukkee kaikkea sinne.
ristitäkseni pari kilometriä tänne. Tänne Rovaniemelle päin tuosta Kilpisjärven tiestä, niin lähtee tuonne tuon Aavasaksan vaaraton nousemaan ylös tuon sieltä, pääsee sinne näköalatorniin. Jos otta oikuluku matkalla tuossa, niin käykää kahtelemassa maisemmin. Se on aina auki se. Aina auki se näköalatorni, paitsi talvella sinne ei tietä aurata. Viime talvena kävin 2-3 kertaa, kun minä kävin kahtomassa siellä vaan. Siellä oli vähän sillä satunnaisesti aina aurattu, niin siellä oli aina joku 20 senttiä, 15 senttiä lunta, niin enkehän edes quattro-autilla lähteä kokeilemaan, kun se on aika nousu sinne ylös ja vähän mutkaa tekee siellä. En tohtinut lähteä kokeilemaan, kun se on niin pirun matala mulla tuo auton. Ei tarvi kettä kuttua hinnaamaan sitten. Tuuppa nykään se pois, kun yritin mennä maisemia kahtelemaan. Joo, niin se driftikin homma tosiaan. Joo, se on sille huomenna iltapäivällä. On se lajitteluajo. Täällä oli, oliko ne 8:30 aikaa, kun ne oli. Tsekki Suomi oli. Sehän alkaa MMM-lätkät. On taas tuota kateeltavaa pariksi viikoksi televisiossa. -2 näyttää oleva. Vissiin vähän nyt rajoittaa, kun on pilvessä tuossa, niin se ei pääse tuo aurinko paistamaan, niin se ei. Oi kauhea, mikälaisia rouvan reikiä tänne on tullut. Eikö heitto? Ei enää äijä pääse pilikille se tässä. Milloin minä kävin viimeksi Tervolassa? Näkyy jätkä istuvan pilikillä tuossa. Nyt ei tarvi virvelin kanssa seisoo rannalla, jos mennään kalastella. Semmosta. Nytpä sitä on saavuttu Tervolaa. No kahden erän kuorma siinä. Toivottavasti nämä ei kovin pitkiä on nämä tukit. Kerran niin ajoin niin lähelle tuota pinnaa, että ei tarvi urkki. Ei tarvi urkkia kovin hirveä määrin. No. Nyt on uudet Helly Hansenit jalassa. Onko tuosta vähän niinkö karannu ili? Ei, se näytti. Tää näytti kun tuntuu vaan. Onko se joten sitten patin päällä? Mulla oli aikaisemmin oli jo nämä tämmöset housut, vaan ne
lasten kokoa oli 5'2". Eihän ne aika ihmiselle sovi jalakka. Mitä sieltä tuleeko? Nyt on 5'8", niin nämä on. Nämä on aika mukavan tuntos. No. Mitähän sitä tälle päivälle vielä keksii? Sitten tuossa on lakaa. Miksi tuo on niin tuttu numero? Missä meillä on tuommoinen lanssi? Meidän kylältä se tuo on tuo tuttu kuoru. Se tuli vastaan tuossa välille. Missähän se oli tuo numero? Piruko on tuttu rekkari. Piruko on tuttu rekkari, joo. Pitäisikö poliisin poika kahtaa pitkästä aikaa? Yksi klassisimmista suomalaisista elokuvista, Jari Tervo. En ole koskaan kirjoja lukenut. Tykkään Jari Tervo huumorista. Ollaanpa juoputeltukin Rovaniemellä. Montakohan vuotta tästä on taaksepäin. Satutti Oliver's Corneriin yhtä aikaa. Aivan oli ammuttu täyteen se paikka ja se baari. Sitten katsomme, että sinne joku äijä yksi istuu siinä lossipöydässä tuota seliin ja käveli siihen. Minä että tuota saapi kyllä tuota istua seuraan ja se käänsi pää minuun. Mä ajattelin, Tervo Jari. Mutta kyllä pitää paikka, että kuka se sinä on. Minä esittelin itse. Mutta kun noin kiltisti ja reippaasti esittelit itsesi, istuhan pöytää, että hänellä tulee tuota reilun tunnin päästä seuraalaan sitten tähän, että sillä oli joku. Jotta muita kirjailijoita siihen oli tulossa. Niin. Tunti vähän reilu, mitä siinä istuttiin tuota. Kerrottiin. Tai eihän Tervolla tarvinnut paljon kertoa, mitä se tekee. Mutta tuota, itse kerro, että mitä tein. Ja. Oikein oli mukava. Mukava kohtaaminen kyllä Tervon kanssa. Otettiinpa sitten vielä selfie, kun tuota. Mä kävin tupakin polttamassa pihalla. Pihalla se minusta poltti, kun ei se mahtanut se poltti. No, kuitenkin. Kaverin kanssa on tuota baarikierroksia. Miten minä kirjoitin Facebookin? Nyt minä saan taas niitä kuvia sieltä, kun minä saan sen tilin takaisin. On kyllä tulee katsottua, niin kuin Jari Tervon ja tuo Jani Halme. Mikä se on suomalaisuutta etsimässä se ohjelma, mikä Ylellä tulee. Kyllä me tulee katsoa. Itse asiassa eilen illalla rupesin kahtomaankin, mutta nukahin yllättäen sohvalle taas. Ensin tuli televisiosta se, mikä se on talo, joku talosarja tai jakso se oli. Minä ajattelin, että no Piru, mullahan jäänyt jotain kahtomatta. Se oli jo kakkososa. Minä Yle Areenasta sitten rupesin kahtelemaan niitä, vaan tietenkin ihan sen ikäsi unneen miten muutenkaan.
Joo, niin tosiaan silloin illan aikana vielä. Mentiin tai yökerron puolelle, siirryttiin sitten itse kukainenkin siitä tahollaan. Aina kun se tuli Tervo vastaan, niin se kyllä muisti ja olokapäähän kopsaatti aina. Ja alkoihan se tietenkin pikku näkäräisissä olla siinä. Näkäräisissä olla, niin koko ilta siinä vähän niin ohi menne aina, jotta läpänteerusta heitettiin. Kyllä on niinkö jos nää on vähän huono vertaamaan tietenkään mihinkään. Sillä on niinkö tosi elämä ja fiktiota, mutta tuossa Tervosta kyllä niin huomasin heti sen, että se ei ole niinkö millään lailla ylimielinen ja eikä semmonen että hän on julukkis. Ja ihan tavan tallaaja ja hyvin selväksi tuli, miksi poliisin pojat ja tämmöset, niin ne on mitä on ne. Jokainenhan tietää, minkälaisia ne on. Tai minkälainen se on niinku poliisin poika esimerkiksi. Niin se puhetapa, niin se oli justiinsa samalla lailla, miten on kirjoitettu tuo poliisin pojassa niitä repliikkejä. Se on vähän sillä niin kuin töksättämällä sanoo, mutta kun se sanoo niin hyvin. Ja mainitsinkin asiasta minä, että kyllä sinun puheesta, puhetyylistä ja tavasta, niin tunnistan poliisin pojan, että miksi se on mun käsin kirjoitettu. Ja en ihmettele, että se on niin noin suosittu. Ja Jani Halme kanssa, niin sitten en minä senkään oo mitta tuotantoja koskas. Sen kummemmin katsellu, mutta noissa ohjelmissa, kun se näkyy, sitten niissä paneeliohjelmissa, kun se on ollut niinkö paneelistina, niin siinä kanssa on samanlainen huumori kuin meikäläisellä. Ja eilettäni oli siinä talo-ohjelmassa siinä, kun siihen tulee aina se twiitti-osio, että se mukaan kirjoittaa sitä twiittiä, niin Natsi-Saksassa talot rakennettiin hyvän näköiseksi myös silloin, kun ne on raunioina. Niitä tämmöisiä justi letkautuksia, niin ne kyllä uppoaa kyllä meikäläisen tuommoiset. Hei joka ei ole poliisin poikkaan vielä tähän päivään mennessä kahtonut, niin kyllä kannattaa kahtoa. Se voi sanoa, että se on nykyajan Kalevala. Kansallis-eepos. Nykyajan kansallis-eepos. Katsotta vähän vähempi tuosta ja urkkia tuon välipuille nuutusta. Saisiko nämä yhdeltä istumalta tähän laitettu? Oliko siinä tuossa semmosia hyviä välipuuaiheita, niin ei tarvitse tästä näitä pätkiä laittaa. Mitkä minä kahtelin? Nämähän on samaan mittaisia.
Äläpä sinä siitä pyörää, kun sinä lähdet matkaa sieltä. Pannaan se tuuhun, kun ne on saman mittaiset. Pannaan tämä tuuhun, mistä minä otin tuon tuohon. No. No. Selviisi. Täällä on. Mitä täällä on punnittu? Olihan se, näin, että ne oli. Niin se mahtoi siihen lappuun kirjaa, että on samaa numeroa. Meiltä tuo kärry ensin tuohon, kun se antaa tuo kärryn nippu, kun se antaa. Joutuu niin tuohon. Kuppeille ja nostelemaan. No tosiaan yksi koura vähän niin kuin vinnau, niin ei kaikki pyöri sitten aina. Tämä on meidän myötäisellä tämä piha tässä aavistuksen verran. Vähän niin kuin jarrukourallinen laittattu. Kato, onkin yksi mäntykin olevan seassa tuu. Lähes sitä pyörä. Oh, se pyörähtelee. Hetikin tulee yksi oho liikenne, heti katsotaan, onko se omalla asetuksella tietokone. Panna ihan tuon välipujen nokkaan noita, niin näkyy, että siinä on väli. No, nyt se lähti, nyt se meni yli siitä. Oppa. Toinenkin mänty oli tuolla, miten siellä rapurikuski ollut. Ravurikuski ollut noin väliin pitämät. Ei, se tietenkään.
lumessa jos sattuneet olemaan silloin, kun nämä on pinnaa ajettu. No, ei se mene nyt oikein mitenkin. Miten minä ajattelin sen menee. Näkyykö mitta koko kuvasta kun vasten aurinkoon? Voi itsekään meinaa nähdä. Pysyppä siihen. Näin kun pahemmaksi meni vaan. Aivan mä taasin päähän sittenkin nuotuun. Äkkiä tulee mun lovi ole. No. Pyssyykö se tuossa? Pyssyy se nyt tämän seuraavan kohdallisen laittaa, niin se pyörii tietenkin tuon napapiirin kuljetuksen pihalle. Äkkiä kuivuu kurkku. Vähän yrittää raatinkia tässä harrastaa.
Katsotaan vähän jämäkemmät väliin puuttuu. Sen verran oli riukuja tuossa. Tuossahan on. Läpä lähde pyörimään siellä. Noin. Se on hänessä. Nämä komiasti paistaa aurinko. Toivottavasti se osa lumi saa peruuttua. Ei tarvis kyllä yhtä sen lumen kanssa mäskätä. Ne on sitten taas nuo soratiet kaikki, niin ne on. Se tulee se pintakeli rikko taas sitten. Sitten ollaan taas ihmeessä, kun ei. Ei ole osoitteita. Jaa, nehän ei ole mulla no liput ja laput tuota valaammin. Joo, nyt on käyty liput ja laput viemässä tuossa koppiin, mittakoppiin. Tää vähän pukkien noita roskia paastus. Rungon piältä. Ei paljon oo, mutta paljon oo vaan. Niitä häkkiä kertyy, jos tuhan autoa vuodessa lähtee tästä pihalta. Melkoinen määrä on tuossa tienlaajassa. No tuommoiset nystyrät tuossa, kun se pystyy tuohon kelekkaankin laittamaan kiinni. Tuommoiset tissit tuossa. Joko ne on talven viimeiset lumet, mitkä puotellaan. Oisko ne? Ei varmaankaan oo, kun niitä on vielä meillä mitään. Lumikeli aikaan tuota ajettuja pinoja tulla. Mitä hän saattaa lumia, niin kesäkuun lahin löytyy pinosta. Jos vähän varjossa on pino.
Tuolla on ne. Kymmenen. Tuolla ei. Tämä pitää tiivisten vaihtaa. Se ei alkanut pitämään tämä kansi, kun minä kiristin. Johtaja käynyt hakemassa tiivisten massaa tuolta. Tää on semmoista tiivisten liimaa tuolta. Urtilta. Saapi turraattua tuohon väliin. Jättää kalossit siihen. Kylläpä kyllä. Tervolan reissu on heitetty tosiaan. Ja joo. Ei tällä edes oo. No joo. Sehän selvisi tämä puutilanne tuossa, kun höpötti puhelimessa tätä koko kuorman teon ajan. Joo, mulla on vielä kypakki olevan päällä. Piti siinä vähän tuota. Jätetään me kengät pois. Sen verran oli lervanen tu. Ja muuten niin nyt tänne kesän aika. Alakka pitää mennä kalossit ulkopuolelle. Ja sitä kottiinkaan mennä kengät jalan. Oi. Kotiin ei mennä kengätilassa mulla kuin nurmikkoa kun leikataan ja pitää käydä kylmä kaljaa hakemassa jääkaapista. Silloin saa mennä kengätilassa. Oi, panna mano. Gärrilletkut kanssa. Pankosiirtolle. Joo, kun ne oli tuota. Lopettanut vissiin täällä ajoin ja hakkuun, kun se oli niin pehmet ollut tuo. Tuo. Mehta tuolla. No on se sen näköinen, että pikkusen ryöjätty tuolla. Nyt kuuluu loksahtoa. Sen verran oli kierrossa ja vinossa ja kaikkia maalla. Tähänkö oli joku juontanut tukkeja, en tiedä. En tiedä kuka, mutta oli juontanut. Missä se henkilöauto oli tullut? Ei se ollut tulossa, se oli tullut kauemmin.
tehdä potralapoja, jolla käy ihan jalakaatumassa ja kahtomassa, mitä tähän jää. Tässä on kahta eri numeroa. Pikkutukkia on... No menee pian nippuun. Sitten on tuota... Kahdella numerolla noita, noista tulee puoli nippua ja... Nippu. Sitten vähän koivuja tuosta, niin siitä tulee yksi kuorma ja siihen jää pikin kaksi kuormaa pian. Kyllä minä luulen, että ne kolmessa kuormassa tulee. Kolmessa kuormassa tulee kaikki. No niin, pukkasin niin mahdoton viestiä tuu. Työjutskia. Niin, ei kehtä tuonne lähteä kävelemään. Kyllä minä uskon, että ne kolmessa kuormassa tullut. Ne kaivut on ajettava ensimmäisenä pois. Täyvät kuormat tuosta. Niin. Ohi kulukissa sitten ottaa nuo jämät, mitä tähän jääpi. Kuitenkin tuohon kolariin ajee tuossa. Tuonne tuo suora. Kun loppuu, niin siitä oikealle, niin se on jo sitten käynyt Suomen puolelle. Kolariin. Kolarista kun tulleen näppejä siitä ne jämskyt matkut. Otan vaan vielä, että olihan mulla kristeitä kaikki päällä. Kuusitukit ei kyllä paina mitään. Onhan täällä. Onhan täällä kaikki niin pitää. Sonata Arktika täällä raikka. Onks sitä seitsemän? Eihän se on. Kär 43.34. Karvon verran alle 42 tonnia on tuo kärri. 87. Akselipaan. Ihan luvallinen kyyti. Autoihin vaikka annun täynnä, niin ei tosiaan ole kuin juuri noin 33 tonnia vapiaan. Semmonen. Minäpä kerkeen tuosta puikata ennen kuin tuo henkilövaunu lähtee, kun tulee. Semmosia oli tällä kertaa. Ei tullut tosiaan vilimattoa nyt mitään, kun meni tuossa puhelimessa. Puhelimessa läyrytys. Jatkamme eteenpäin, katsotaanpa mitä se keksitään.